Let's go! Ai, täällä me saatiin kaveri tänne. Oh, damn! Mä kuolin. Ui, ui! Niin mäkin. Mut ees mitään. Mä oon täällä taas. Mä oon täällä taas. Minä olen täällä taas. Oh, perkele. Mä rikoin vahingosta juuta. Aa, ei se. Haittaako se? Ei haittaa yhtä. Oho, mä rikoin sen toisen kerran. Kiitti. Ole hyvä. Ai, mä olin jo menossa. Ota se hienosti. Tuolla tommonen. Joo, meissä hakee. Tutta ihan tosta tohon. Ai niin, mutta liikkuu. Hui, helvetti. Meni kyllä tien. Hienosti. Not even close. Not even close. Sinne vaan. Minne? Sinne. Oi helvetti! Jos mä teen sulle tän reitin tähän. Hyvä. Sitten tota... Mä hyppään tähän. Tää ei oo, tää ei kuulu, tää ei vaikuta kovin fiksulta. Ei, mun pitää tehdä sulle reitti tähän. Noniin, mennään. Näin se käy. Messä edellä. Alrighty. I'm the... Operaatio ihmiskilpi. Joo. No, ai jumala. Ansamburga. Mitäs me heitä sut siellä? Joo, heitä mut... Pyrkäs mä otan tosta tangosta kiinni. Mitä vitsiä? Jos nyt pääsee itestään kiinni. Ei mitään. Hyppi. Hoi! Hyppi. Ai, siellä oli perkele piikit alla. No totta kai siellä on piikit. Hyvä! Ouch! Tää välillä rupee niinku oikein rasittaa, kun ei tiedä niinku... Oho! Et mihin kohtaan tässä pitäis mennä? No nyt mä hyppään tähän. Oho! Totta. Miks mä en voi ottaa kiisiä? Kaksi kertaa mä tein sen saman virheen. Hei, mä otan sen. En mä ottanut vielä. Mä otan seuraavan. Oi, en mä ottanut vieläkään. Fittu! Joo, mä en yltänyt edes sinne. Mä nyt... Mä pidän tätä fitun nappia pois. Niin sitä vois pitää tietty koko ajan pois. Mä just mietin, että... Perkele! Jos mä hyppään nyt alas ja teen näin... Ei jumalauta, miten tonne pääsee? Vähän naurettava. Rappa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 p
Mä oletan, että sun pitää niinku tippua alas. Joo. Ja hyppääs. Ja niin, mut eihän se syllä. Noo! Oho. Oho! Ota, vutsch! Tällai. Aivan, siihen pitää purtautua, joo. Nyt mä menen vittu loppuun. Ei täällä ei oo enää mitään. Okei. Okay. Se jätkää joku laiskeen sen. Kaikki on erittäin hyvin. Joo, mun piti venää, et se palikka tulee. Just chilling out. Huh. Chilling out. Chilling out chilling with the Willy. Chilling out with the Willy. Yes. Toi hattusena. Toi ilme on paras. Thumbs up! Vänkyrä, tai suora suu ja silmät vuotaa. Ja. Se on se sama. Venastitte. Mulla on se vänkyrä suu ja sulla oli itkellä naamu. Joo. Tässä sinne. Joo, hyvä. Mä en tiedä, että mitä siellä on, niin en mä apina siis... sinne. No, heitetään uudestaan. Heitä apinaa. Joo. Eikö se ole speli? Ei, kun se on. Heitä sikoja. Heitä sikaa. Heitä sikaa! Oh wait, mun ei ois tarvinnut muuten edes... Ei niin, mitäs tää on? Heittää se on se. Onks täällä jotain? Oh shit. Täällä on jotain, mut mä... Täällä on tuo kummitus. Okei. Okay. Se mikä syö meitä. Kummitus? Se on kun meitä syö. Ja pieräsee ulos. Aa, se mikä vitu kummitus on? Mikä se sit on? Eikö sä oli... mä hyppään tuohon. Ylös! Sori. Hei vitti! I'm alive! I'm alive! Ois voinut kiesä siitä, että... No kun mä haluun... Okei, okay, cool. No niin, ui vittu! No mä oon täällä. Mä oon täällä, joo mä oon täällä. Hyvä! I got you back! Hetkinen. Tästä tulee hauska. Tässä mun hypätä sun pään päälle. Siitä uusi potku. Mä vein... Siis tähän sellainen. Joo. Ei. Lähellä. Ehkä meidän ei kuulu tänne mennä. Se voi olla. Joten ei, joten hypätään tonne Fantaa. Fantaa sinne. Fantasy. Is this the real life? Is this just fantasy? Caught in the landslide. Escape from reality. Mitä meidän täytyy tehdä? Mä en tiedä. Mut hienosti raskattu toi biisi. Tiesit sä muuten, että mä en jää rassu raskattiin toi biisi aika hyvin? Mä oon kuullut tosta. Se oli joku assembly vai mikä se oli? Joo. Siis se on yksi niistä harvoista videoista, minkä mä upinin, siinä on saman tien copyright strike. Okei. Okay. Ei löydy enää muuten mun kanavalta. Just. Harmittavasti. No siis Bohemian Rhapsodylla on niin isot
meiningit, että se on saman tien copyright strike lävähtää. Joo, joku tuntematon bändi se on. Paska bändi se. Eikö siinä joku kuollut mieskin olla olemassa? Ja... Dead Man Singing. Kai mennessä tänne pitää haakista mennä. En mä tiedä, mutta... Ihan varmasti pitää. Mun pitäisi päästä kans sinne ylös. Aivan totta. Miksi molemmat meni kyykkyyn, mutta selvii? Tehdään se niinku suunniteltiin käsken, sillä se tehdään. Joo. Erittäin hyvin! Näin se käy! Yes! Siis miten? Ei, tätä ei oo niinku tehty yksin pelattavaksi. Mitä helvettiä? Ja siis tota... Muuttuuks nää kentät sit erilaisiksi? Mä en oo ihan varma. Siin yksin pelissä. Koska eihän se nyt tämmönen voi olla ei mitenkään. Ei mitenkään. Ei millään sun järjellä. Hetkinä, missä on nappi tekee? Missä sä oot? Miten? Oh man! Hei! Ei mu... Mä käyn hakee uudestaan. Niin mäkin. I got it. Ei kun ei oo. On mun. Miten tää toimii? Monta kertaa tällä pystyy boostamaan? Mä en tiedä. Kolme! Okei. Kolme kertaa näin. Selvä. Oh. Ehkä mä vaan boksautan itteni. Niin, no joo, no. No joo, no. Ois se ihan hyvä, jos se toiminut. Ai vittu, mä tein niin typerän tempu. Ja nyt mä oon täällä alla. Yes. Tuu, mä osaan käyttää tota. Periaatteessa tästä. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Joo. Oh, man. Sitten tänne. Oh man, hyppäät mun pää päältä. Sun pitää kans vähän hyppää. No hyppää. Joo, heti kun toi loppuu. Sä oot mun haastattu. Joo, häädin syy. AAAAAAH! Hyppää se toi. I'm a fooler. Go! I'm a fooler. Pääses mä sinne ylös? Juu. Pääse. Hyppää sinne. Jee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 e
Mitä menee? Mitä tää tapahtuu? Ei saatana. Ei saatana. Okei, nyt se lähti jonnekin tonne. Mä heitän sut sinne. Okei. Mitä se teki? Mä en tiedä. Okei. Milläs vitun säppää sitten? Hetki mä pannin. Kysy. Aha, se vaan vittu kuolla. Upsa. Mihin vittuun sä lähet? Vittu mikä jätkä. Se vaan lähti oikein. Joo. Hyvä. Come on! Diamonds are for Eva. Come on! Give me your hand! Hand job! Ah vittu, nyt me mennään pois. We need the boat. Vittu! Mä ajattelin, jee, nyt me mennään niinku vauhdilla pois. Aha, vittu. Mistä me sen ylös? Mistä me sen boatin saadaan? Mä ajattelin täältä jostain. Aivan joo. Fudge! Oh shit. Tää on niinku Super Mario perkele. Mitä uudempia pelaa kahdestaan kaverin kanssa? Opa. Yhtä tällaista niinku, toinen on aina tiellä. Vittu oikeesti. Oliks me taas sun edes? Ei kun mä olin sun edes tällä kertaa. Ei kun siis... Oh, tossa! Tanko. Se on varmaan päässyt. Aivan joo. No. Ai vitsi. Mä en edes huomannut. Aaaaah! Se oli niin lähellä! Mutta niin kaukana. Joo. Niin lähellä, mutta niin kaukana. Kyllä, ihan on rannut. Oh, snappity snap. Snappity snappers. Oh, snappity snapper. Fuck. Oh, all hell breaks loose. Oh, nam. Old man vai Vietnam? Oh, nam. Vietnam. I was in nam. Oi, vitsi. Ei jumalauta. Pidä kiinni sit tangosta! Vittu! Oh man! Oh man with the rasta plan! Vittu! Mitä tää tapahtuu? Mä en tiedä, mä odottelen täällä katteleen tossa vaikka päivänä. Onko on niin pieni kuva, että... ehkä mä lähden. Satana! Ei, ehkä mä lähden. Ja sama tietysti. Ensimmäisen pommi. Sama juttu. No vittu, mitä tuo voi olla noin vittu viiveellä? Viivi pumpasen. Panisin! Mitä täällä on sen kuvan ihmari? Ui, panisin sitä kuvaa. Okei. Okay. Too much info. Miten vitus mä en pysynyt kiinni? Hyvä. Tän alas. The people.
Jumala. Come on! Työnnä mut veteen. Fantasi! Huhuu! Perkele, että nää muuttuu ärsyttäviksi nää kentät. Nää muuttuu ihan vitu ärsyttäviksi nää kentät. Huhu. Tää on ihan jumalauta. Sun pitää Nikolt kysyä, mitä helvettiä? Ai mitä? No eikö sä oo pelannut tätä ihan fiiliksessä? Oo. Oh. Ihme jätkä. Hullu mies. On. Nyt se puolustelee. Ette vaan osaa. Ette niin paskoja. No todennäköisesti. Koita vittu ite tulla pelaa ja puhuu samalla jotain typeriä asioita. Niin, ei oo helppoa kuule, niin. Nyt on paljon teleportteja, nyt on heistä. No mä otan tänkin. Hyvä. Kaikki on saatava. Hei, mä heitän sut sinne. Juu. Lennetään just... Vittu! Se meni hyvin. Toi on niin paha, kun ei yhtään tiedä, mitä siellä on niinku eessä. Me vaan tuonne sinne päin. Ja nyt repäsit toi edestä. Hyvä. Täällä on just tää hyvä uralitekno. Tuommoinen anaalitekno. Mikä ei tuo anaalitekno? Anaalitekno. Onks toi joku virallinen termi tommosen? Mun mielestä toi just jotain Ukraina-meininkiä. That's racist! That's racist! Oi saatana. Sä pitää varmaan hypätä siihen... Chirkkeliin vai? Ei, tähän. Chikkikidi-chirk! Skup! Jossa et ois ollu siitä hiellä! Mä oon saanut kiinni sen. Vittu mä en tiedä yhtään mihin mä hyppään täällä. Hyppäät suu auki vaan johonkin. Mitä sä oot menossa? Jätkä lähtee ihan toiseen suuntaan sanoa. Haluaisin hukuttaa itseään. Täällä nuoli alaspäin. Hienoo. Ei tää ei mene alaspäin. Tossa on joku nappi. No mä hyppään siihen. Nyt ne napit on pois päältä. Tai siis nää laitteet on pois päältä. Onks se hyvä? Hienoo mä. Oh. Se ei oo päältä. No. Nice dodge. Viper. Dodge wipea. Dodge wipe out. Ei niin, tästä pääsee ihan hyppämään. Totta, varmaan helpommin kuin heittämään. Niin, niin. No, mut se on semmoista. Hello! Mihin vittuun tää meni? Ah, täällä on jotain. Nup. Tää ei varmaan pitäny mennä ihan näin. Pitääks, onks tää palikka täs nyt tässä vai? Pitäisikö se palikka laittaa tosta niinku? Ahaha, oota, oota. Väistä, väistä. Joo, heti kun pääsin sinne. Ai jaa, okei. Okay. Mä ajattelin, että onks tässä tosiaan semmonen, että kun se nappaa tosta kiinni, niin toi... Niin joo. Joo, pitäisikö sä laittaa tonne? Mitä tässä tapahtuu? Sä tekee niin, tällaisen. Joo, okei. Okay. Vitsi! Tätä ei vissiin saa täältä enää. Sai! Ui. Mut onks sillä mitään hyötyä just muuta? Ei taida olla. Pois. I will! Ai tule pois sieltä. And I will! Hetkinen. Jos sä työnnät sen tota... Ei sekään oltu mitään. Tuu mistä sun sitten tultiin? Täältä ihan ylhäältä. Joo, me tultiin sieltä ylhäältä. Pitäisikö mennä tonne kikkailleen? Varmaan muuten pitäis. Mä heitän sen. I'm going! Mä hyppään tähän piiloon sen. Apua! Jos mä työnnän ton... Toho. No nyt mä saan ton. Fuck that shit! Joo niin, se huus. Kyllä. Kyllä. Kyllä, kyllä. Mitä helvettiä tästä täytyy tehdä? Selkeästi tonne alemmasta pitäisi... Niin jo tuolta! Yläpuolelta. Täältä. Jep. Tai katos vaan. Siis mistä helvetestä? Sieltä tota... Oh damn. Missä sä oot? Mä oon täällä. Mä tässä. I'm over here! Oh! Mä en tarvitse päästä sinne. Oh, okei. Okay. Helposti. Mä oon täällä. Mistä sä saatana... Tosta. Joo. Mut kun toi ei oo auki. Meille... Me tarvitaan se vitu kivi työntää varmaan jostain. Kivi? Meidän pitäis saada toi pois. Mut se, että me saadaan toi pois, meidän pitää saada tuhottua noita palikoita. Ja ne on taas jotain vitun nappeja jossain ja mä en tiedä yhtään, että missä. Yes. Jos sä et tiedä missä, niin mä käyn. Mut kun tääkin just tässä, kun kattoo, niin me selkeästi pitäis päästä tonne alas. Mhm. Okei, okay, okei. Okay. Tuu takas ylös. Mulla alkaa ahistaa, että jos nää on näin vaikeeta, niin vittu sit se, missä on se 2 minuutin aikaraja. Niin! Ai saatana. Mennään sinne päin. Ja kierretään sitten
se äskeinen reitti, mutta me lähdetään niinku eri suuntaan. Okei. Lähdetään eri suuntaan ensi kerralla. All right. Ah!